No niin, hyvää päivää. Nyt on vähän erilainen video. Vähän eri hommaa tänään. Elikkä tulin tänne kaivurille tien reunoin nipsuttelemaan nyt päiväksi, koska tosta Lokmaxista meni mykäksi tuo yksi etuterien keloista. Ja niitten varaosien tai varaosan saanti menee huomiselle, niin tulin sitten tänne, että jotakin hommaa päiväksi. Elikkä siis alustana 135 lyhytperäinen Hitachi ja sitten Enkkonin päässä TMK 300 turbosylinterillä ja keräyskäpälällä. Tällä hetkellä tuosta keräyskäpälästä on katkennut se jousi, niin se vähän hankaloittaa sen käyttöä. Ei saa ihan niin isoja nippuja otettua. Mutta joo. Siitä on, olisikohan siitä vuosi tai 2 aikaa, kun viimeksi ollut tällä vetämässä. Silloin kun olin vielä lukiossa ja iltaisin kävin ajelemassa. Tämmöstä aika perus, mitä tällä on tehty paljon meillä, niin metsäautotien reunoja, ojanpenkkoja, eli ojan ja ojan takapenkan putsaus puhtaaksi. Ei sitten koliset puuautojen ja muiden vehkeitten peilit tuonne puihin ja hirvimiehet näkee pitemmälle. Siinä on Komatsulla nyt erissä semmoista aika nättiä harvennusta, että 300 litraa keskijäreys ja aika puhasta kuusikkoa. Siitä vois melkein tossa huomenna, kun pääsee taas hakkaamaan, niin kuvailla kans pätkää. Sitä on nyt tossa alkuviikon tehnyt. Jo meinas se siinä tänä aamuna harmittaa. Konetta lämmitteli, ei päässyt edes metriä lähemmäs mettään, niin alkoi herjaamaan sitä etuterät kiinni katkosta ja sittenhän mä tietysti lähdin tutkimaan sitä, vaihoin johot ristiin kiinni ja auki toiminnolla, niin sehän vaihtui sitten etuterät auki katkokseksi, niin sehän tietää, että se ei ole johoissa vika, vaan se on silloin, tai tietokoneen pään pinnissä vika, vaan se on silloin siinä kelassa. Niin se oli mennyt mykäksi. Että
keliä ollut nyt. Pakkasia pitänyt. Tänä aamuna oli vielä täällä Lahdessa niin toista 10 astetta, että taisi parhaimmillaan olla jotain 3-14 aamulla lähti. Vielä jaksaa pitää pakkasia, mutta ei taida säätietoja, jos on uskominen, niin ei jatku enää ensi viikkoon se. Ja nyt on saatu, koko viime viikko tehtiin oikeastaan suokohteita ja siinä oli yksi työmaa käytiin tekemässä, mikä jäi tossa vähän uuden vuoden jälkeen kesken, että siellä silloin seiso parikymmentä senttiä vettä koko alueella ja ei se nytkään mikään mahdottoman kohmeinen ollut, että 11 metriä sinne meni rankaa kun syötti sisään, mutta ja melko hyllyvä alusta, mutta kyllä sieltä nytkin vaan saatiin puut pois. Siellä oli sen verran paljon puuta, että siihen 1,5 hehtaaria alueelle tuli noin 180 mottia. Se on sinänsä huono, että ajokertoja tulee paljon. Vielä niin pehmeitä, että puolella kuormalla täytyy ajaa. Mutta sitten sinne sai, kun koivikkoa oli, niin hyvän melkein 0,5 metrin patjan joka paikkaan risua. Se auttaa pehmeillä tosi paljon. Se on joskus hyvä tuosta, kun selailee sosiaalista mediaa itse, niin tuli joskus vastaan tän TMK-valmistaja YouTube-video siitä, että kuinka toi turbosylinteri säädetään. Että eihän tätä meillä, mitä ennen on tehnyt, niin ikinä säädetty. Tietenkään mitään käyttöohjeita luettu, kun tämä tuli joskus, mitähän 4-5 vuotta sitten. Niin. Tänä aamuna kun tulin tänne, niin säädin tuon turbosylinterin sillä tavalla, että se avaa ton keruukäpälä ennen kuin se lähtee isoa sylinteriä syöttämään. Niin kyllä muuttuu aika paljon nopeammaksi, kun tässäkään kaivurissa ei tuo enkkonin läpi, kun tulee tuo öljy tonne. Ei oo vasarahydrauliikan kautta, niin se on aika hidas sitten. Käyttää varsinkin tuolla isolla sylinterillä, niin kyllä melko iso hyödyn sai tuostakin. Ei sen taas halua tulla se käpälä. Joo, pitää tuohon uusi jousi hankkia. Vai saattoakohan meillä jopa hallilla olla tuohon toinen jousi. Niin joo, näiltä kohdin lähtee tätä tavaraa aika hyvin. Ajokonekin on jo tuolla perässä, että tää on sen verran pitkä pätkä, että noin 4 kilometriä. Ja sitten tuolla tien päässä on vielä toinen moto töissä, 911, että on jo ajokone täällä alkupään puita keräämässä tuolla.
tai eri hommista. Ja vähän vaihtelua siihen kanavan sisältöön. Joka video on siltä Komatsulta melkein. Vähän on liukas tää tie, kun täysin jäävolanteella niin näillä teloilla. Vähän se tuo alavaunu tossa liukuu ja pyörii tossa alla. Ja oikein iso puu on ja tarttuu kiinni ja pikkasen nykäsee. Niin liukuu kaivuri vaan ojaan. Keli on ollut, mutta se tänään oli se Komatsun vika, tuli aamulla ja sitten kun toi yrittäjä oli tuomassa ajokonetta tänne työmaalle, niin siltä lavetista räjähti rengas ja sattumalta oli vaan tuossa niinku kilometrin päässä työmaalta, että sai nilkutettua sen kuitenkin tuonne tien alkuun. Sinänsä kävi tuuri siinäkin. Jaha. Se on joku jättänyt hanskan tuonne. Joltakin unohtui. Sitä on mettästä välillä löytynyt kaikenlaista, että kaikenlaisia maatyökoneita tai vanhoja peltohärveleitä löytynyt ja joskus on ollut semmonen, että olin semmosella aukolla hakkaamassa ja siinä oli vieressä semmonen talo. Naapurin mies ei ollut metsänomistaja, mutta se sitten tuli siihen jutulle ja se sanoi, että äläs mene tuonne kovin lähelle yhtä kiveä, isoa kiveä tossa. Et siellä juuressa siellä on semmonen punainen jerrykannu, että se on pommi, että älä mene siihen kovin lähelle, että se on pommi se. Ja sielläkin oli semmonen punainen jerrykannu, mutta siitä en tiedä oliko se pommi. Se selitti, että että hänellä on ollut tuttuja, jotka on ollut vähän tämmöisissä hämäräporukoissa liikkunut rikollisia ja ne oli sitten joskus tullut hänen pihaansa ja alkanut
tämmönen. Niin se oli sanonut, että nyt äkkiä pois se minun pihasta, että viekää vaikka tuonne mettään. Ja se oli kuulemma siellä ollut jo muutaman 10 vuotta. Että semmonen tarina. En käynyt sitten katsomassa, että minkä näköinen oli, mutta olisiko melkein pitänyt käydä katsomassa, että oliko pommi. Vähän oli semmonen ehkä höperön tuntuneen se naapuri siinä, että en sitten niin vakavasti sitä ottanut. Hauska juttu ainakin. Tuli vaan tuosta hanskasta mieleen, että sitä joskus saattaa jotain löytyä kaikenlaista. Yleisin nyt varmaan tommosia varsinkin maatiloiden tai tommosten asutuksen lähellä, niin vanhojen asutusten lähellä niin on varmaan joku auton raadot tai renkaat tai tynnyrit, mitä on joskus ihmiset sinne heittänyt. Onpa joskus löytänyt tommosen ilmatieteen laitoksen säähavaintomittarin. Semmonen mikä laitetaan tuohon semmoiseen isoon ilmapalloon kiinni ja lähetetään tuonne ilmakehään. Ja semmosen löysin metsästä. Nehän sitten kun se menee tarpeeksi korkealle ja ilmapallo räjähtää, niin nehän tippuu sitten jonnekin, mutta se ei ole tosiaan semmonen iso, se on semmonen puhelimen kokoinen laite, mikä painaa varmaan 30 grammaa. Se on styroksista tehty. Tosiaan armeijassa sain tutustua kans nuihin. Niin TMK, niin ihan ei tehot riitä ykkösellä vetää 30 senttistä. Olisikohan tuo nyt joku 20 senttinen. Täytyy monesta suuntaa ottaa. Saa jyrsittyä läpi siitä.
systeemi ja sen ohjaus on kyllä aika fiksu, että ja helppo asentaa varsinkin. Että sinne ei tarvi vetää mitään kaapeleita. Se on vaan, siellä on Makita, ihan normi porakoneen akku ja Bluetooth radio vastaanotin ja se on niinku tommonen, että kun puristaa, niin se avaa tuon terän. Sitten kun avaa, niin se laittaa tuon keräyskäpälän kiinni. Ja sitten tänne on tohon juotettu nappi, mikä menee sitten tänne TMK:n tänne moduulille, mikä lähettää sitten sen tiedon tonne kouraan. Ja sitten kun painaa sitä nappia ja avaa, niin sitten se avaa nuo molemmat samaan aikaan. Ja taas sitten kauhean homma olisi vetää kaapelit tuonne ja sitten se ei saisi olla sitten tämmönen ympäripyörivä. Sehän katkoisi kaapelit sitten, jos se pyörisi tällainen ympyrää niin kuin rajattomasti tuo enkko. Niin toi on kätevä ja se ei tosiaan sillä yhdellä porakoneen akulla niin ainakin 2 päivää tekee. Että riippuu tietysti akun kunnosta. Se on kyllä ollut ihan hyvä. tarpeeksi nipsuttelua. Palataanpa seuraavalla videolla ja varmaan sitten siellä ollaankin jo Komatsun kopissa.